Nyt mennään kuvaamaan Fast Cave Limit. Nyt mennään kuvaamaan Fast Cave Limit. Ja kohta tulee HC. Puoli HC. Koko HC. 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 Siinä oli H. Hini ajoi auton katolleen. Pemari. Tultiin risteykseen. Pemari lensi katolleen. Vauhtia oli noin 200. Turvavyöt pelastivat. Flamingo! Teke! Ei onnistu! The Fujian tail flip. Hei. Nyt. Te. Ei vittu, iks meni? Nyt. Ei. Aja tosta alas. Jos sä kerran uskalsit sit hyppyä. No niin tee. Alkos poika. Nyt. Tässä on läinen. Kekee kaks vähän. Mä ajattelin, että sä oot tuo takaa. Nyt tulee HC 180. Ei! Anna mä ja vaihdetaan. No niin kuvaa. Kuvaa sitä mun kekeen. Kuvaa tätä. Siinä Kimmoke käy. Oho! Oho! Tail flip! Oi! Tail flip! Slipknot soi. Nyt lähtee trail flip. 12-back flip. Oi ja... Menee ja vittuiks menee! Ei kun uudestaan. No niin, nyt uudelleen. Oi! Endo! Hyppy! Oi! Hän menee juomaan kaljaa.